Tervetuloa uuteen videoon. Tässä Aksu vastaan mä, kalastuskava. Ja Aksu heittää joka heitä. Siellä se kalastelee se poika. Ja molemmilla on siis 5 heittoa. Ja mun osa 2 on siis mun. Kun mä heitän ton virveliä, joka ei tule tänään välttämättä. Ehkä tulee tänään. Ja tänään on siis perjantai. En muista nyt päivämäärää. Sinulla on pyllyssä pähkinöitä, jee. No ei vaan läppä. What a roast. Peppa. Tuommoisella oranssilla mun uistimella kalastaa. Koska se on aika hyvä. Se oli siinä meidän kakkosvideossa. Katsi käydä kattoo. Oi, nyt Aksu heittää. Mitä veikkaat, Aksu, kumpi voittaa? Katsojat nyt tietää, että mä voitan. Ei tiedä, ne tietää, että mä voitan. Ne luulee, että sä voitat, ne tietää, että mä voitan. Ja pistäkää kommentteihin, että veikatkaa, että mikä järvi tää on. Alkaa Ulla ja loppuu iihin. Aksu nyt koraan tää hikisenä. Nyt pitää olla varovainen. Ja sinne meni 3. heitto. Ai Aksu. Se oli 3. Toinen, sori. Sori katsojat, mä oon nyt ihan sekaisin. Se on ollut aina. Eikä ihmetelkö taustaääni, tuolla on jotain randomoita. Tai meillä on meidän yksityinen järvi. Oispa. Järvi. Niin, mutta sitten ne on kaikki muiden tyyppien talot. Ne ei pysty sitä käyttämään. Tuliko kala? Oranssi uistinkala. Ja toi ei oo se... Toi ei se yksi uisti, jonka mä astin sieltä Tokmannilta. Tää on semmonen toinen. Venä, kattokaa nyt Aka. Mä otan sen täältä. Huutakaa heippi, jos Aksu saa kalaa. Ai, mitäs saiksi kalan? Ei saanut kalaa. Turhaan sitä huusitte. Niin tämmönen. Tää oli se, jonka mä astin sieltä Tokman. Uskon. Tän mä ostin sieltä Tokmannilta. Tällaisen. Mut sillä me ei kalasteta, vaikka toikin on kyllä aika. Mut se kerää ihan pirusti moskaa. Mulla oli kala kiinni. Oikeesti. Joo, mulla kävi näykkäseen. Vai onko se varma, että se on tippi? No en ole varma, mutta tunti ihan kalalta. Okei, 5. heitto lähtee nyt. Valitaan 4. Se on oikeesti 5. Tai 4 seitsemän. No, annetaan sulle 1. Lisää, eli 4. Sulla on 5. Ai. Onis karjapaa. Oh my god. Jäppää katsojille nyt yhdisty puoliaan. Oh wow. Sulla näkyy sitten rekkamies YouTubessa. Juu. Ei mitään muuta ihmeellistä. Se pyysti jäpätä. Ai saamari. Täällä on niitä hemmetin puita. Joku koira on jyrsinyt jotain kepukkaa. Kepukka-orkesteri. Siinä lähti 4. heitto. Mitä Alexander tekee? Kalastaako Alexander kalan vai kalastaako hän keppeä? Vai onko hän
kuin hän kalastamatta kalaa. Se olisi huono hänen kannaltaan. Mut Aksu, mitä me tehdään, jos molemmat saa yhden kalan? Okay. Ja nyt lähtee Aksun vika. Kattokaa video loppuun asti, jos kiinnostaa nähdä, saako Aksu sen kalan. Saako hän sitä, mitä kukaan ei ole odottanut, paitsi hän itse. Hänellä on pyllyssä pähkinöitä, jee. Toi oli törkeä. Huga buga huga buga huga buga huga. Huga buga buga huga. Varjotanssi. Nyt lähtee niin pitkä. Hei Makarena. Sinne jonnekin plumpsahti. Hei Makarena. Hei Makarena. No niin, nyt katsotaan saaks Aksu sen kanssa, koska mua kiinnostaa ainakin. En tiedä teistä, mutta mua kiinnostaa. Virveli nousee kovaa vauhtia. Aksulla on nyt joku ihmeellinen taktiikka. Ja sit tulee tasapeli, jos kumpikaan ei saa. Paitsi se ei tule käymään, kun mä saan. No niin, kelaa vaan se nyt sieltä. Et sä voi tehdä noin. Silleen, että sä jätät sen paikoille vai nostelet sitä. No se on ihan fuskaamista. Okei, sinne meni. Aksu ei valitettavasti saanut. Ja kattoo kakkososa. Venä on mikään rauha. Käykää kattoo kakkososaa, niin näette saaks mä kalaa. Se on Santtu ja Aksu. Kalakolmikko täällä. Kasvaa tällä kertaa. Valitettavasti se on muun muassa. Se on mojo. Joo, ja tää oli tyhmää tehdä 2 eri videoa samasta. Varo, että se olisi. Tää oli muusta ihan tyhmä idea, mutta sannettu. Katsokaa video loppuun asti, kun mä saan kalan. Ketään ei varmaan kiinnosta katsoa tämän herran kalastamista jutun. Mä näytän vähän tän uistimia. Et sä mursu voi tehdä noin. Sinulla on pyllyssä pähkinöitä, jee. Mä varmaan sit sulla on sen perään. Mitä? Onneksi se ei kuulu. Onneksi mä kuulin. Mitä mä sanoin? Että mä tuon vaan superaukkoa. Siellä se menee. Hei Makarena. Sä oot tuon Makarena-fani. Mä oon kato vähän nopeampi kuin Aksu, kun Aksu pistää puolella kaikessa. Ai päästä taas. Mitä nyt siinä sen? Mäkin oon... Ai jää! Muija! Sen sabotoida mua. Voi ei. Enkö? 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 Se on niin kuin on ollut ihan tunnilla. Enkö? Et. Mä oon jaksanut. Joku tellutaktiikalla kalaa. Katso jos lähtee. Tänään esitellään Santun sukkia. Ei tarvitse. Ne on tällaiset. Tylsät. Lisää. Nee.
Sinne meni 3. heitto. Mikä sun lempitubettaja? En tiedä. Mun on Mulla on varmaan kalakolmikko. No tubettajat, mä kysyn tubettaja. Kuvaa se vasta viimeksi. 4. heitto. Ei sitä ei laskettu. Sitä ei. Saako Santtu 5. heitolla kalan? Sitä ei laskettu. Miksi? Koska se lähti sinne vuodesta, kun mulla on täällä. Miksi? Sä oot jättänyt joku sadon. Mä en ole jättänyt mitään. Okei, mutta tää on 4. Oi, Ja nyt on 5. ei ole. Sä sanoit, että on 4. No niin, mutta kun en mä tiedä, että tää menee tälle ihan perse. Mitä sä teet? En mitään. Onko kala? Onko? Kala. Niin onko kala? Mistä mä voin tietää? Sä varmaan tunnet sen, jos siinä on kala. Ei ole tuntia. Onko sinä? Sä oot yksinäinen kalamies, mutta sä oot myös tubettaja. Kiitos ihan sikana 10 tilaajasta ja nyt 11. Sitten kun on 100 tilaajaa, niin aloitetaan live-striimi. Tää herra ei tiennyt, että kun on 50 tilaajaa, niin silloin... Sä käy silloin tiellä. Niin, mutta mä en sanonut kuitenkaan, että 50 tilaajaa. Eiku siis 10 tilaajaa, niin live-striimi. No niin, pikaheitto. Kattokaa video loppuun asti, niin näette sen, että saako kalaa, eli sen, että saako Santtu kalaa, eli sen, että Santtu Saattonen. se mitä kukaan ei ole odottanut paitsi hän itse. Ei se kysynyt muuta. Joo, ei tullut kalaa. Kiitos kun tätä videon. Moikka. Nämä videot tulee sittenkin yhteen, Hello. Nämä videot tulee sittenkin yhteen, koska en näe mitään järkeä siinä, että miksi me pistettäisiin samasta aiheesta 2 videoa samaan aikaan. Mutta kiitos, jos katsotte tämän videon. Tämä ei saanut kalaa. Ehkä sä. No, oisko lähellä, koska mulla sentään söi. Mullakin syö ne 50. Jokaisen heitä. Ei syönyt. Mut kiitos, jos katsotte tämän videon. Hei hei!